No niin, se olisi Huveks tässä taas, terve. Maisummerkaaria mentäis pelailemaan, mutta sitä ennen katsotaanpa ihan pikkasen, mitä on tullut tässä tuoreimmassa päivityksessä. Eli nyt on 28. päivä ja näyttää siltä, että 24. päivä on tullut tässä uutta päivitystä. Katsotaanpa ihan pikkasen, eli jotain pultteja paranneltu. Poliisien spawnausta on tehty randomiksi, eli ollaanpas varovaisempia. Varannetta spawnia kolmannessa puolella. Mitä? Okei. Eli karvanopat on tehty niinku, ettei oo pakolliset. Etuspoilerin. Okei. Nää englannitukset on vähän semmosia mitä on, mutta ei se mitään. House light states are not said. Okei. No, te näette siitä mitä kaikkea siinä on. Mä en itekään tiedä. Mennään nyt vaan pelailemaan, eli mä joudun sen tallentamaan, painoin tuosta vaan view updates ja sitten emoto. Näin, mutta tuota. Elikkä sitten viime kerrasta mä oon pelannut import radio songs, aha. Elikkä joo, sinne sais laitettua nyt, mä voin sillä laittaa vaikka copyright free musiikkia sinne. Mutta mä oon kaverin kanssa pelannut tästä jonkin verran, tosko yksi kaveri oli meillä. Terveisiä sinne. Me kasattiin moottori, että sen verran on tehty. Ei oo, muistaakseni aloitettiin siinä niinku alustakin. Joo, aloitettiin. Sitten on kasattu moottori, että tää on nyt niinku eri kerta, mitä te ootte nähnyt. Mutta näin. Hungeri, fatigue. Onkos mä kaupassa muistaakseni? Ei oo. Onpas. Sitä on nyt parit maggarat on vielä. Jarrunestettä ja enempää meillä on nyt. Elikkä tässä on moottori. Mielestäni sieltä puuttuu jotain. Se on aika hyvin alkaa olemaan kasassa. Ja täällä onkin sitten paljon hommaa. Kikmettää se tuohon. Muistaakseni, missähän se on se? No eihän mä juotavaa ole ostettukaan. Me elettiin vähän silleen halvasti. Joku työ tehtiin, joku semmonen. En muista mikä. Tuli saunottuakin tässä pelissä. Otetaanpas nyt sauna päälle. Päästään me tässä ikinä saunomaan tässä saman osan aikana. Mutta katsotaan nyt kuinka pitkälle tätä tulee pelattua. Ne on täysille. Miksi tää menee? No, se on täysille. Näköjään. No niin, sauna siellä päällä ja lämpimässä. Ei muuta kuin ovia kiinni ja menikö se? Mä en oikein, nää ovet ei tykkää musta yleensä tässä pelissä. Juodaan nyt vaikka tästä kraanasta, voi juoda muuallakin, mutta juodaan nyt tästä. Fatikue oli toi uni. Tähän siellä oli kello tuolla pelissä. No joo. Ei me nyt kuolla tuossa aikana. Eipä meidän nyt tarvitse toisaalta mihinkään lähtiäkään. Mä nyt on vielä pari makkarapakettia. Muistaakseni täällä on lisää. Tai sitten ei. Jossain sitä on mun mielestä lisää. Okei, täällä on niinku kaljaa auki. No, siellä on vähän kaljaa. Kaljaa ja ei muuta kuin tätä pitää nyt vähän kasata. Mä nyt en oikein muista minne kohtaa tähän nyt mennä. Mitenkäs tää laskettiinkaan? Tää piti laskea oikealle. Painaa hiiren oikeaa pitää pohdita laskea. Apottirellaan siitä ja ei muuta kuin nostetaan ja saadaan tätä meidän satsumaan nyt vähän kasattua. Mutta saa nähdä, pääseekö tällä moottorilla nyt mihinkään, koska mun mielestä siitä puuttuu jotain. En nyt ole ihan varma, mutta aivan näin niin kuin muistaisin. Kai se nyt tarpeeksi korkealla. Elikkä mikä nappi nyt kurkottelikaan tuonne, eli kuu. Ja altitsuumas, joo. Millä pääsee vähän paremmin. Mutta katsotaan nyt, eli mikä tämä oli? Clutch Master Cylinder. Niin, tästä meillä ei ole ihan varmuutta, että minne tuo laitettiin. Kytkimen pääsylinteri. Vai nyt sitten suomeksi. Jarru. Lining, eli niin jarru. Noita linjoja tai kuinka tätä suomentaa. Radiaattori. Shaiba, radiaattori, gearstick, vaihekeppi.
Vaihekeppi. Mä en oo ihan varma, että pitääkö toi moottori saada tähän ruuvattua ja tällä laitettua autoon. Vai voiko sitä vaan niinku näin, kun tätä nyt voi muutenkin näin nostella, niin voiko se laittaa autoon noin? Mulla ei mitään ajoa, toi periaatteessa kannattaisi tehdä striimiin, niin saisi niinku varmempia neuvoja ja näin edes pois päästäisi livenä. Että mä en tiedä meidän, eikä nyt toisaalta taas kannata ruveta. No joo, en tiedä. Trial arm rear left. Eiks niin? Käsittääkseni. Missä se toinen on? Mä kuskaan en siitä tuonne. Rear right. Kuskataanpas näin tosiaan täältä. Siinä on nyt sitten jarrurumpujen. Oikos tossa levyjarrut eteen? Kuinkas tää nyt olikaan tää jarrusysteemi? Tässä. Jää ne nyt sinne. Joo, eteen oli levyt kyllä. Tässähän onkin levyt. Näillä ei varmaan väliä kumpi menee kummalle puolelle. Pum pum pum. Sitten sinne piti laittaa tuota. Kuinkahan nää nyt meni? Steering rod front right. Kyllä. Nämä kuuluu tuonne. Ja tuota... Sitten nämä... Jouset, kumpikos tämä nyt sitten oli? Front left. Tämä puoli. Ja otellaan nyt ne niin kuin ensimmäisenä, että tästä niin kuin edes tuloa jotain front right. Tuota, työkalut. Me otetaan nyt sinne, jos me tehdään tuota kasaamista. Jäänpä nyt sinne. No mitä mä nyt teen? Viedään nyt työkalut vaikka tälle puolelle. Niin. Toisaalta siinä keskellä olisi ollut. Shock abrasion. Eli... Eikös tää on nyt... Niin, eikö... Musta tuntuu, että tää on tää. Mä en nyt tiedä, mitä tää tosi nyt veivaa, heiluttelua, niinku kikkeliä. Mut mä en tiedä, mitä tää tahtoo veivaa, mutta mä en tiedä, veivaa. Mutta mun käsittääkseni ne on taakse, ja totta kai tämä menee, kun tos on toi... Joo, ja sinne tulee jouset sitten. Ei edes on niin sanotusti valmis setti. Kö, tossa noin. Se tulee sitten näihin tolppiin. Kö, eikö siis tää on siis... Vai tuonko nimi on tolppa? En minä muista. On toi ohjauskolumni nyt tuosta sitten. En tiedä mikä se nyt on sitten suoraan. Mut se sinne vaikka... Master, Clutch Master Cylinder. Ei me ihme tätä koota kokonaan kyllä tällä videolla, ei tosiaankaan. Mutta lähdetään sitten välillä vaikka veneilemään. Itse asiassa en tiedä, pitääkö ne nukkumassa. Fatikue alkaa tuleen täyteen. Fatikue alkaa olemaan täynnä. Kustahan nyt vaikka tuonne puskahan tässä välillä. Oi. Sinne lirautetaan. Kuinka... Painu vittu. Niin, painu vittu siitä saakelin puu. Usein on päällä. Eikö se nyt jo kasva? Ei se kasva. Mä en tiedä. Oh, kusen nyt loppuun kaikki sieltä. No niin, hyvä. Hyvä. Elikkä, onko tuo nyt sitten kiinni tuolla? Otetaan sieltä työkalulla. Työkalu luotaan auki ja mä oon väärällä puolella. Siinä piti olla toi kädenkuva ja sitten piti painaa F:ää, jos oikein muistaa. Kyllä. Me tarvitaan siitä luultavasti 10. Itse asiassa en nyt tiedä yhtään, onko oikea. Siihen pitää löydä kiinni tämä näin. Diski. Siinä oli kuva. Come on! Mä näin sen kuvan. Mä näin sen. Mä pullaan näin sen. Siinä. Okei. Ei pakko, jos ei taho. Okei, toi pitää luultavasti laittaa kiinni ensin. Ja sitten ei mitään hajua pultin koosta. Missä se pultti on? Siellä. Monella kohan se on kiinni.
Yhdelläkään. En usko, että ne on eri kokoisillakin. Voi yhdellä. Oh. Ihan toisella puolellakin se kissa ei kuitenkaan ole kiinni. Ai voi, saa nähdä, mitä tästä vielä tulee, jos mitä. Nyt. Sinne, se vaan pompsahti sinne. Ja sitten sinne. Ja nyt muistaakseni tota ei saanut vielä laittaa kiinni. En muista miksi. Mutta aivan niinku siinä on nyt ollut joku. Joku juttu, että tähän nyt vielä tuli jotain tai jotain. Ei saanut laittaa vielä kiinni. Tuliko nämä tyyliin? Half-shaftit? Ei. Ottakaa nyt. Tuli half-shafti. Eihän se nyt tullut. Hetkonen. Ottakaa nyt. Ups. Eiks toi oo? Tähän tulee muuten se steerin kolumni, eiks niin? Se näytti nyt siltä. No sitä ei varmaan sinne voi vielä laittaa. Ei kun voidaan. Siinähän on kiinni. En tiedä onko se muuten ruuvattu edes kiinni, mutta menis nyt kuule sinne jo. No niin, täältä näin vaan. Kyllä se voi sinne laittaa. No se on hyvä. Eikä varmaan ole avain oikea. Ei varmaan. No mitenkäs se nyt oikea voisi ollakaan? Milläs Jeesuksen tuurilla se nyt sitten olisi oikein? Älä nyt viitti ole tommoinen. No niin, siinä on hyvä. Olisiko työkalut olla siinä? Kas! Katso! Kasi oli veikkaaja voitaja. Kyllähän me voitettiin nyt niin hirveästi. Sinne saa laittaa jo rattia kiinni. Mikä tämä poka liikkuu joskus? Mikähän koko tuo on? Mä haluaisin vähän varmistaa, että se on oikeas. Ei ole 10. 11. 12. 14. 13. 15. Ei jäänyt. Tätä vähän pienemmästä. 7 8. Meillä oli toi 8 tosiaan missä. No niin, joo onneksi. No miksi mä voin suoraan kattonut, että se on kiinni? Voi jissus. Steering rod front right. Tänkin voin nyt laittaa kiinni mun mielestä steering rod, eli voitko nyt? No niin, nyt kun me työnnettiin se auto pois. Ei et. Toi että. Vai mikä tässä nyt on? Mikä tässä nyt on mättää, kun mä en voi tällettää yhden mitään. Eikö J ollut, että työntää? Voin mä työntää tämän tonne alle tai jotain. Oli se jotenkin sen päällä vielä, mutta no, älä nyt. Mutta jotain siinä tapahtui, jotain kerrassaan uskomatonta, en tosiaan tiedä. Nostetaan se nyt takas sinne, ettei nyt vaan käy miten, koska sen pitäisi saada tuettua, varmistettua tuosta jollakin. Se on varmaan tarpeeksi, kun nuo tuosta pompsahtaa tuolla lailla. Se on varmaan tarpeeksi. Niin, siinä meidän piti laittaa tuota steering rodia, mikä tuo nyt sitten onkaan suomeksi. Se oli apauttialla. Olisiko se? Sitä ei näytä merkkiä. Mun mielestä se tulee tuohon. Voi olla, että olen laittamassa nyt väärään. Olisiko se tässä mulle? Eikä ole. Ei. Hetkone. Tähän niinku olisi ollut jotain. Tää on varmaan väärinpäin tai jotain. Siellä mulle varmaan naureta. Varmaan syötin sitä väärinpäin tai jotain. Jotain tyhmää. Justiin semmoista. No, lyödään se toinenkin nyt, kun tiedettiin, että kuinka päin se meni. Eikö se ollut steering rodi? Niin, tuo oli half shaft. Missä se steering rod? No niin. Koita nyt. Tässä tuo yötä eikä päivää tästä touhusta. Se touhusta ei nyt tule kuulkaas yhtikäs. Miksi et sinä vaan voi nyt mennä ystävällisesti? Miksi se nyt voi näyttää sitä ja merkkiä? Näytä mulle merkki. Se ei halua niinku ottaa. Ei niin, se oli just toisinpäin taas.
Näin. Ja koko ei varmastikaan ole mikään semmonen, minkä mä sieltä nopeaa löytäisin. Tuleeko se edes kiinni millään? Kai nyt. Kai siellä sisällä nyt on jonkinnäköinen kiinni. No mennään ihan pienimmästä ja katsotaan. Kai siinä nyt joku on. Puhuisin epäillä kyllä, ettei ole mitään. Mut en nyt kyllä varmaakaan ole. Anna sen soida. Anna sen soida. Joo, mikä? Aha, se oli toi. Dan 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 dan. Mennään tästä vaan tälle aika nopee. Mä veikkaan, että se ei ehkä jopa tule millään kiinni, mikä on sikäli aika hassu juttu. Mut eikö se ole vähän niinku semmonen, eikö tos vasta joku pallonivel tai joku semmonen, niin tavallaan saa, eikö se pomp saada vaan sinne paikallensa. Mulla on joskus se pallonivel niinku olis lähtenyt autosta se irti ja tota... Halfshaft. Olikos näitä nyt kaksi, eli kummallakin puolella yksi? Joo. Eli hetkone, eikö tää on nyt sitten... Olisiko tää nyt sitten se... Olisiko se sitten näin päin? Olisiko... Voin sanoa, en ole yhtään kattonut, mutta olen näköjään alan ammattilainen. Mä en oo yhtään näitä kattonut mistään, miten tää kootaan sillä lailla. Etenkään nyt pitkään aikaan. Kunhan nyt vaan... No ei nyt veikannutkin, mutta okei, oli se nyt ehkä vähän veikkausta, mutta... Kai mä alan oppia vähän autosta jotain kaiken näköistä. Tuo oli ehkä aika iso, eikä se näyttää aika isolta. Mennään heti isoimmaa. Ei. Ei se varmaan oo iso, jos isoa yrittää. No, ne on lukitään sitten joku 14. Kyllä meidän käydä tuohon nukkumaan, ettei nyt vaan kuolla ja menetetä kaikkia. Kaikkea mitä meillä on. Käydään välillä koisimassa. Työkalu kädessä ja kaikki. No, se oli vessa. Sama paska, ei oo hää. Sleep, ei sleepy, sleepy. Oi. Sä oot kyllä yksi kyrmi, jaha. Ja sieltä, totta kai. Kalu kädessä herätä. Eikö ei puhelin soi, voi että, miksi pitää olla yö? Miksi pitää olla yö? Eihän täällä ei näe mitään. Hungeriakin on, mutta mä muistelin, että tässä jossain oli valot, eikö? Meni siinä. Mennään sitä makkaraa poskeen. Pitää käydä juomassa siinä. Tässä keittiössä oli toi kraana kanssa. Juodahan siitä täytehe. Onko se sauna nyt sitten kuinka? Saiko sitä pelattua tuolla tavallaan nyt ajan kanssa sitten niin sanotusti? Olis tänne valoja jostain? Mikä tosta tulee? No niin, hyvä. Näin just. Onks täällä kuinka? Onko se tavallaan se... No niin, täällä on sauna vissi jo valmis. Tuossa kun nukkuu, niin... Täällä on muuten pikkasen lämmin. Tuossa termostaatteja voi vähän laskea. Mä en tiedä haittaako se, jos täällä on liian lämmin. Pitää vähän ovi auki, niin lämmöt ei sitten tota niin. Lämmöt ei pääse karkuteille. Täytetään se siitä. Näin, ja ensimmäisellä osuttiin totta kai. Me ollaan so professional at this game, you know. Joo. Mennään vähän saunomaan tässä välillä. Ei toi dirtinessi paha ole, mutta saunataan nyt. Saunataan nyt. On niin komian näköistä näin pimiällä. Mitähän täällä on kellopeli? Mua kiinnostaa nyt vähän tietää, mitä täällä on kello edes, kun mennään saunomaan. No! Se on siinä 4 yöllä, ettei se aivan perus. Mä odotin siinä, kun me herättiin tuossa yöllä, että tota... Totta kai tullaan soittaa siltä jollain känniäjältä. Tuukkos heittämään kotiin. Tätä mun mielestä piti mennä kakkosen ja F-ää painaa täällä. Dipperi. No niin, se piti ottaa tolla lailla käteen ja sitten painaa F-ää. Ja sieltä vettä ja muuta kuin... Mitenkä se vesi heitettiin? Hiiren oikealla.
No ei, se pitää osua apotteerellaan tonne, aina vaan se sama systeemi. Welcome to Finland, näin se homma menee. On vähän pikkasen kuumaa ja täällä saunotaan komias kaares ja tuolta. Dörtinesi, me saatiin se kokonaan pois. Saunotaan nyt vielä vähän. Tirsti nousee kyllä ja kaikki muut menee päin hemme. Hitsiä niin sanotusti. Millä sitä saada pois? F-llä vaan. Näköjäänsä. Ja aina vaan löytyy tuolta niin avain tuossa. Laitetaan sauna nyt pois päälle välillä toisaalla. Ei tuu hirviä sähkölasku. Juodaan siitä vähän, kun täällä ollaan. Ja sitten mennään jatkaan tuota autohommaa. Käydään kusella vaikkakin. Ihan oikein vessahan tästä tää. Valot saa nyt jäädä, koska mun mielestä toisaalta taas ei tuu mitään sähkölaskua, mutta mä halusin silti sauna laittaa pois, koska se nyt on ihan peestä. Ja ihan perus, eihän se nyt suoraan mennyt sinne pyttyyn ensimmäisellä. Oi voi, se on kyllä toisaalta niin peristä kuin vessasi joku tuolla alla sotkoa. Toisaalta menee vähän yksityiskohtiin, kun sanon, mutta joskus on tullut itsekin tuolla lailla sotkettua, niin minä kyllä puhdistan sitten, että ottaa sitten vähän sieltä vessapaperia ja vähän puhdistaa. Vaikka olisi kuinka julkinen vessa, niin ei se mun mielestä ole kiva sotkea sillä lailla. Nyt on hyvin noin kaikki baarit tuolla. Käyn nyt välillä tallentamassakin peliä, saadaan vähän aikaa kulumaan tässä pelissä. Eli siinä vessassa tallennus ja sehän menee siitä tuonne main menuun, eli mennään continue game sieltä. Sieltä näin. Ja kauanko mä oon kuvannut? 22 minuuttia. No, tässä on sopivasti mennyt toisaalta aikaa. Me voitaisiin mennä vähän seikkailemaan. Tai että siis odotetaan puhelua ja voitaisiin joku työkeikka heittää. Puhelin on kuitenkin kiinni ja ei ole mitään keikkoja päällä, eli ei muuta kuin uutta keikkaa. No, tuossa on toi Peräjärven Suvi Sprintti. Tuohon pitäisi joskus päästä ajamaan, mutta saa nähdä pääseekö sinne, tuleeko sinne ikinä päästyä. Kasataan tätä autoa nyt siihen asti, kun vaan suinkin päästään niin sanotusti. Come on. Niin pitkälle kun päästään tässä ilman sen pitemmittä mutkitta. Miksi ei tää nyt anna sitä kädenkuvaa? Näytä mulle sitä räpylää! Mistä kiikasta? Noniin, se ei vaan antanut aukasta sitä tuossa auton päällä luultavasti. Noin, elikäs, minkäs me jäätiin? Niin, tuohon keskelle tulee nyt sitten luultavasti. Tuleeko tuohon niinku jotain half shaft, siis ei, mitä? Onko hetkonen, ottakaa se. Onko tää takavai tonne? Koska tässä ei oo aiku nimeliä. Joo, mä oon sillä lailla tosi taidoton tässä. Mä tiedän, minä pahoittelen. Mikä tää tulee kiinni? Saaks tätä laitettua tuohon kiinni jo niinku vai onko tää niinku ihan niinku? Se tulee ihan eri paikka. Ups. Sille oma paikka. Joo, ihan sama. Mun käsittääkseni tämä voi laittaa jo kiinni. Totta kai, ja en tiedä. Ton takia piti autolla tunkattuna, koska muuten autolla voi käydä huonosti. Ja se ei muuten ollut tunkattuna, koska sen alennuksen jälkeen se tunkkaus katoaa. Ja tuossa olisi voinut käydä nyt todella pahasti, mutta toisaalta onneksi oltiin justiinsa tallennettu. Ja siinä ei käynytkään kuinkaan edes. Mutta ottakaa huomioon, että tuossa kun laittaa tämän, niin siinä voi käydä huonosti, koska olen kuullut juttua. Minen on näitä striimis ehkä muuta joskus laitaankin paikalleen. Olisiko se nyt 8? Tää on ihan vaan veikka ja voita arva juttu, mutta no, ei ollut 8. No 11. No 10. No 10. Se on 10. 10 on hyvä numero. 10 on hyvä numero. Sinne vaan ruuvailla. Noin. Jonkinnäköinen rahakoodi mä luultavasti käytän tähän, koska olen YouTubettaja ja minulla ei käy muutenkin muuallakin töissä, mulla ei ole aikaa niin kuin valitettavasti, että mä pääsen näyttämäänkin teille vähän sitä rallisprinttiä, niin mä tarvitsen aika paljon rahaa.
Ja totta kai, mutta tässä muutenkin rahallahan tätä ei rakenneta, niin pitäisi saada tämä rakennukseen. Kyllä kun saisikin rahalla tämä rakennettu, niin olisi aika nätti. Mutta toisaalta taas tässä sitten oppii, eikö tämä vaihekeppi, voiko tämä ihan laittaa jo kiinni tonne? Nyt mun pitää ottaa siitä kiinni niin kuin näin päin, niin mä saan käännettyä niin kivasti tosta näin. Saisiko tän laitettua jo ihan paikalle? Tekstä niinku näin justi. Ja avain ei varmastikaan ole oikea heti alkuun, sen nyt tietää ihan sanomattakin selvästi. Veikkaan se on 8. Se on ihan veikkausta. Niinku aina tää on. No ei taida olla, ei. Olisiko se nyt sitten vieläkin pienempi? Koitetaan ensin, tässä nyt mennään ihan ensin näillä pienillä. 6. Niin, oli 6. Pieniä oli, mutta saatiin vaan. Kai nämä nyt saa jo laittaa jo kiinni, luulis. Sinnehän sitten tuonne alle laitetaan kiinni, ottakaa nyt hetkinen. No se menee vaihelaatikkoon sitten. Saako tähän sitten laittaa kiinni? On luultavasti ratin saatava putkauttaa. Se nyt ei varmasti sytytä vielä. Miksi ei tapahdu mitään? Mutta niin, täältä puuttuu sitten vielä vaikka mitä. Mutta hiljaa hyvä tulee ja näin edes poispäin, että mitä se kello nyt on. Me ollaan täällä pelissä siis. No niin. Tää on nyt kai varhainen aamu, näin niin kuvittelisin, että 7 reikäleipä. Joo. Kyllä. Kyllä. Mä en muista, mitä mulla on pyydetty, että onko pyydetty tämmöisen veneellä. Niin, toisaalta veneellä voitais käydä vähän Teimon kaupassa. Dashboardi, sen voitais käydä humpsauttamassa jo kiinni. Mun käsittääkseni sinne voi silti laittaa. Oikeastikin niin vielä kuitenkin sitten tavaraa. Niin. Pitääkö meidän kojelauta? Ei kai se nyt oikeastikaan mitenkään. Eikö se vaan niin kuin aika hyvin humpsauteta paikallensa. Että ei se ole mitenkään kiinni. Mutta sitten nuo kaikki. Nämä kaikki. Kojelauden jutut sitten voi olla paremmin kiinni tai pitää sitä kiinnittää jotain. Siinä nyt oli se merkki. No joo, se pitää laittaa kiinni ensin. Okei. Meillä ei kuitenkaan ole siihen oikeaa avainta, joten koetaan kanssa. Olisiko se ruuvimeisseli? Ruuvimeisselikin voi olla. Tätä mä en ole ainakaan nähnyt yhtään, mikä tässä vaiheessa on rakennettu. Niin. Ollaan semmoisilla vesillä, ettei niinku mitään halua. Kyllähän varmasti siihen nyt jotenkin tuloa kiinni, koska se pumpsahti siitä irti tai sitten sille puuttuu jotakin. Siitä luultavasti puuttuu vaikka ja mitä. Siitä luultavasti puuttuu vaikka ja mitä. Annetaan sen vaiheen nyt olla siinä. Ja toi jo. Täällä on taskulampuki. Mä en ois tiennyt. Toi ihan näpsäkkä. Vitsi, mikä varjo täällä. Ei. Tuo tekee tuosta valon, niin oh yeah, bye. Täällä on täällä oltavasti päälle ähävästä sitten, kun ollaan tässä. Oi! Saadaan semmoistakin elokuvan materiaalia, näettekö? Oh my god. Okei. Voi että nenä. Voihan nenä, mikä tämä on? Pinsatankki. Mä ajattelin vaan, että se on tuommoinen romulejäs ruostikkansa. Mutta se on bensatankki. Mä nyt ei siltä toisaalta sen voisi laittaa jo aika hyvin kiinni. No luultavasti se ei sitä nyt antanut laittaa sinne vielä kiinni. Koska musta tuntuu, että se lähti irti. Mut se on jossain siellä ja se varmaan toisaalta lennähtää sieltä himpskattiin joskus vielä. Ja sitten kaikilla on kivaa. Minkähän takia se ei sitä sinne antanut laittaa? No se toisaalta taas on kans ihan se ja sama rare like mikä?
Eri light left. Voidaanko me tämä nyt... Tuleeko se ruuvarilla? Tuleeko me millään kiinni? Olisi niinku kiva tietää, että mitkä tulee kiinni ja millä, niin se niinku jo kertoo se tosi paljon. Mutta tota... Niin. Se voisi vaikka... Me vois pelin tekijä voisi vaikka laittaa, että se tota... Tässä kun näin siinä lukee näin spray can, niin siinä lukee, että mihinkä sitä voi käyttää, tai niinku, että justiin se, että esimerkiksi sitten tässä, että mikä vaikka Ruby Maceli, että screwdriver, joka pistäisi, tietäisi vähän kaikkea tommottista, mutta ei, nuo näyttäisi ehkä Ruby Maceli, no ne on pikku avain, ne on sitten varmaan silti kuitenkin niinkin iso kuin 8. No ei varppina oo, jos minä 8 yritän, ei varmaan oo. Ah, fuck. No ihan sama, tää on nyt vissiin kutunen. No yes. Mubeeta, mageeta, mahtavaa. Mä en tiedä kuinka me noita sähköä sitten kytketään, mut ehkä ne sieltä sitten. Tuolla on toinen lamppu. Toinenkin lamppu siitä paikallensa. Boom, ja sieltä avain. Ja heitetään se sinne, tai niin kiinnitetään se sinne. Näin suunnilleen. Se on valmis, kun enää siitä puuttuu rätti. Sitten se on valmis. Nyt tekisi mieli tilata rallirattisi. Ehkä ei tehdä sitä tilausta ihan vielä. Tämä on muistaakseni aika iso. En ole tainnut ikinä ruuvata, mutta niin kuin kuvittelisin, että tuota olisi aika iso. Isosta kyse, no ei se sitten ehkä olekaan niin iso, mutta olisiko se 13? No eihän nyt tokiinsa, kyllä se sieltä vielä joskus löytyy, sitten se on kuitenkin se pieni. Voi jestas. Hyppäsinkö mä justin sen jonkun yli? Tuntuu, että mä en tota käyttä. Voi paska. Noniin, sieltä vihdoin ja viimein se löytyy. Tää on vähän tämmöstä. Nyt se alkaa olemaan käyttävä. Ei vaan. Jarrunesteet, mikäs meillä se jarruneste säiliö sitten, laitetaan tuossa filtteri ja tuossa elektroniikat oli siinä. Vaihe laatikko, no tuohon nyt tulee ne half shaftit, tai ne kun ne mikä siinä on, ne mitä meinasin. Joo. Hetkone. Pakoputki, pakosarjaa tulee. Bensa, ahaa, auto, toi muuten pitäisi olla varmaan autos joukossa. Luulisin, että tää pitäisi olla takakontissa. Ainakin katsastuksessa se muuten. Mä veikkaan, että carjack pitää olla siellä. Ja mä tiedän senkin, että se kolmio pitää olla siellä, koska kolmio muutenkin pitäisi autos olla aina joukossa. Missä se muuten edes on? Onko kolmio? Onko meillä sitä? Eihän se nyt täälläkään ole jossain piilossa. Hussia. Open window. Hello from the... Okei, koko kolme pitää luultavasti jostain hommata. Mikä tämä muuten on? Mitä tämä edes täällä tekee? No niin, siellä justiin on se pakoputki. Pakoputkisto. No tää nyt menee vähän päin himskottia, mutta ihan sama. Miks tää menee näin hiljaa? Come on, äijä! Ottakaa nyt pitää katsoa, onko tää nyt yhtään oikeinpäin. Tää nyt on ihan väärinpäin. Apotteralla on noin päin, koska tuo tulee sinne kiinni. No? Joo. Kyllä tästä vielä jotain saadaan aikaan. Miksi ei meillä tullut ainuttakaan puhelua? Ottakaa nyt vähän tsiikailla. Oi et!
senkin vähän mitä minä ymmärrän moottorista. No, on hankala katsoa. Eikös tämä nyt ole? Ottakaa nyt. Mä en muista, että siitä on niin kauan aikaa, kun me tää kans kasattiin. Totta kai en... Öljyt pitää muuten laittaa siihen. Irri auki. Niin hei, kaadetaan sinne nyt öljyt, eiks niin? Moottoriöljy. Toisaalta ehkä sitä ei kannattaisi vielä tässä vaiheessa, että tätä olisi kannattanut muuten ostaa lisää. Tätä pitää sitten ostaa lisää. Tässäkin varmaan aukastaan korkkeen, niin kun se laitetaan luultavasti. Mutta sitten ei. Minä tiedän miten tämän kanssa. Tässä velissä siis. Ei se nyt ainakaan noin näytä onnistua. Mä en tiedä miten se tässä pitäisi onnistua, mutta... Aha, joku kuva siinä. Et. No niin, nyt sinne menee. Sinne menee öljyä. Ei varmaan, riittääköhän tällainen yksi. Tätä nyt pitää riittää. Minä se saataan niinku 5 litraa. Mukaan on tuo, kun mennä muistaisin 3,2 litraa. Kuinka iso. Tässä on tuo öljytila. En tiedä. Jännitetään. Varmaan menee tässä koko pötti. Ei. No hyvä, loput me otetaan joukko. Sitten mä veikkaan, että se kuitenkin menee. Sitä menee kuitenkin sieltä sen verran, että otetaan se joukko. Ja tota, tää on meille gasoliinia. Sitä pitää hakea siihen sitten tankkiin. Voitais lähteä nyt ajelemaan baanalla. Voisko mennä kiinni? Pelkästään se kiinni, no niin hyvä. Kiitoksia, oli todella paljon vaadittu. Mä haluaisin sitä nyt yhden makkarapaketin joukkoon. Järnesteitä me ei tarvitse joukkoon. Mä aina luulen, että se on sinappia toi järneste. Ja älä avusta. Ja käydään nyt tallentamassa sitä inni. Tai niin sanotusti vähän vessassa, vähän semmoista. Ja käyräs kaupungilla. Luultavasti nopeutan sitten sinne ajon, koska se on kuitenkin se kymmenisen minuuttia, mitä sinne menee ajella. Niin mieluusti sitten vaikka nopeuttaisin sen vaiheen, niin vähän säästetään aikaa, mitä se kello näin oikeasti on se jo 8. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mikä apinataulus? No. Elikkä kello on pelissä semmonen 10 aamu. Niin no siinä meni se pari tuntia. On se parin tunnin paska. Meillä on nyt siellä makkarat ja kaljat on joukossa. Eli kaikki tarvittava. Toisaalta voitais nyt tässä juoda vettä, koska alkoholin vaikutuksen alaisena ei ainakaan nyt huvita ajella, kun poliisikin spawnailee randomisti, ettei edes tiedä mihin on poliiseja. niin. Minua nyt vähän ei oikein huvita ajella tuolla kovinkaan pahasti kännissä. Oikeasti en ajaisi muutenkaan kännissä, mutta nyt en aja enää tässä pelissäkään. Elikkä, ei muuta kuin... Eikö hetkonen... Anneta... Hehkutetaan sitä vähän. Mä en tiedä hehkuttaako se sitä, mutta kuvitellaan se. En näe ainakaan ehkä valoakaan tuossa, mutta tuota, ei kai siinä, käsijarru pois ja lähdetään baanalle. Ja tästä sitten mä nopeutan sinne kaupalle, jos nyt tuon mukaan pääsen sinne ehjänä. Yritän olla liikaa kahmatta, mutta tai, että kun tässä on aika huono ja tottunut tänne oikean elämän ajoon ja siellähän se nyt ei mene ihan näin, niin. Mutta ei mitään. Katellaan siellä kaupalla, kun sinne asti vain päästään. Ja jos ei päästä, niin tästä tulee teille luultavasti kivaa katsottavaa jotain osia, koska tää nyt näyttää jo heti alkuun aika pahalta. Voi että! Ei voi olla totta. Mä oon mun mielestä offlines, ja mulle tuloa en ookaan.
Oottakaa, sorry. Mä oon painanut joku looking trade. En tiedä. Mutta tuo on ärsyttävää, kun tommoista spammia heitetään. Niin, niin. Mennään tosiaan kaupalle. Sen kaupalle tosiaan. Nyt nopeutus. Miten mä puhun ihan hirveesti ja mun oli tarkoitus mennä nopeutukseen, mutta nyt. Ei mitään, miten voi sattua tolleen, niinku te näitte, mä kyllä jarrutin ja mä näin, vauhti oli jo hidas ja silti. Ei, mä unohdin. Äkkiä sammuta peli käynnistä uusiksi. Katsotaan, mitä jos se tallensi jo siihen päälle. Please no. Koska sitten ollaan kusessa. Ei, please, come on. Että? Mä hidastinkin siihen aios ja kaikkeen. Come on, please. Yes, hyvä. Ei muuta kuin uusinta yritystä. Jaa, piti juoda ensiksi ennen kuin lähdetään matkaan uudestaan. Tuo oli ärsyttävää. Että kun tuo puskoo tuo hias. Että kun se puskoo. Ei että. Ei muuta kuin uudestaan, vaan sitten. Ei muukaan out. Ja nopeutukseen. Uusi tallennus, vaan mä en. Oi että. Nyt vaikka rauhoittuu sen ajamisen kanssa. Ei kiirettä. No sikäli on kiire. Mulla menee omaa henkilökohtaista vapaa-aikaani tässä ja mä en tuota. Joo. Mut yritetään nyt rauhoittua. No niin, mä metin vessan oven läpi ja kaikkea. No niin. Elikkä juodaan. Tää on mukavaa laittaa aina päivä alusta. Niin sanotusti. Joo. Se on, toi koko ajan meni kaikki hyvin niin kuin, ja näin. Siitä eteenpäin tää ei ole enää mennyt niinkään hyvin. En ole ollut enää ollenkaan tyytyväinen itseen. Voi että. Ei muuta kuin uusiksi nopeutuksia. Nyt hajosiko. No ei se hajonnut, mutta lähinnä kuski hajoaa tähän. Tällä menolla. Mutta onko hanat auki jo? Lintasa. No niin, linttaa. No ykkösellä on mukava heittää linttaa näin, kun ajatellaan ja poikin. Se oli tuli tässä ihan alus jo. Mä heitin tästä tuonne. Makaahan nyt ihan liikaa. Pysyäs tiellä enää auto. Mun pitää ottaa vähän rauhallisemmin. Saa nähdä, kun pystyin mä siihen. Mä haluaisin vähän säästää. Mä en tiedä, kuinka paljon se sitten säästää aikaa ja jonkin verran kaahaa. Niin se ehkä tässä, että se itse pelissä ei niin paljon säästää. Tai sitten se säästää tässä pelissä vielä enemmän kuin oikeasti. No oikeasti sillä nyt ei välttämättä kovin paljon sää. Niin nyt varmasti riippuu. Varmastikin riippuu, mutta nyt nopeutukseen taas. Voisin sanoa, että olen lopen kyllästynyt. Lopen kyllästynyt. Ai voi, saa nähdä mitä tästä lopustakin nyt sitten vielä tulee, mutta ei muuta kuin jatketaan nopeutusta. Voitko mennä vilkku pois päältä? Vihdoin. Olen kyllä lopen kyllästynyt tähän touhuun. Tää on vielä tää on paha paikka tämä. Pitää muistaa aina vaan muutka, tämä on yksi pahimmista. Terveisin kokemus. Ja sitten se yksi miinus on joku navetta tai joku se semmoisen yksi siellä likillä kauppaa. Kaupalla päin kun tulee se on niinku tosi
Oi voi, mutta yritetäänpä nyt vähän hillitä itseämme vähän ja ajallaan nyt vähän rauhallisemmin. Tää ei oo mikään rallisprintti. No, mulle on, mutta nyt taas nopeutuksi. Tätä ollaan aika likillä sitä kauppaa, niin tästä voitaisiin jatkaa. Jatkaa nyt sitten vihdoinkin pääsin tänne perille. Ei ollut niin paljon vaaratilanteita edes. Onko mulla sen kanisteri muuten joukko? Se on mun mielestä. Mä saatan kata bensalla. Olis pitänyt se dieselikin ottaa joukkoon. Saanut. No itse asiassa ei se nyt ole niin tärkeä. Tätä nyt ei luultavasti edes tarvii. Jaa, itse asiassa kyllä tääkin pitää tankata. Sammutetaan ja lähdetään haneen tästä. Se tuota niin. Täh. Tää on jotenkin liian kaukana vai? No niin, sitä minäkin. Muuten vaan feilasin tuon kanssa. Tästäkin näinkin kaukaa saa vissiin tankattua kuitenkin. Kyllä. En nyt täyteen sitä laitea, mutta kyllä me lisää tarvitaan. Eli meidän pitää tuolta Teemon kaupassa muistaa nyt vähän lisää ainakin moottoriöljyä. Mä en muista, onko meillä jo se fun belt. On joo. Mehän laitettiin se moottori. Meidän ei tarvitse muuta noin täyteen sitä tankata. Se on hyvä. Korkki siihen. Kireelle ja kansi kiinni. Otetaan toi bensakanisteri siitä. Ja tankataan nyt sekin sitten. Pitääkö se aukasta varmaankin? Oho. Näin F-llähän sen sai näkyään auki. Laitetaan nyt sinnekin vähän. Saadaan siihen meidän autohon nyt sitten vähän gasoliinia. Jos nyt joskus sinne asti päästään. On myös hyvä kyssäri päästään, mutta tää tulla vähän nyt kallis lasku tästä kaikesta, mutta ei siinä. Siinä ei auta, kuulkaas. Siinä ei kuulkaas oikein paljon auta mikään. Se nyt sinne ei luultavasti edes pysy. Sitten jos tilauksia tekee, niin sen mä oon nähnyt jostain striimistä vai mistä mä sen näin. Ne tulee tuohon. Elikkä me nyt tarvitaan ainakin yksi tänään. Päivä. Mutta ottaa vähän mankaraa oikein kunnolla, nyt on aika halpa sikeli. Kyllä tää on hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Kun no äläpä muuta. 80-luvun loppupuolella, kun nousi 3 markkaa ylitäs se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei oo varroa. Justiin. Nytkin se on jo 5 markkoakin saattaa olla bensa, niin kylläkö on hirvittää oikein. No näinpä. Miten sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla aatolla? No on tää kyllä aika kallista, mutta pitää vähän tehdä noita töitä, että saa sitä rahaa. Järneste kytkinnessä. Sekä mä jatkan varmuuden vuoksi. Että no ei se ei oo kallia, mutta tuo kuulantti on. No, kai me pärjätään noilla. Me pärjätään niillä, kiitoksia. Metsi tulee takas vielä hakee se bussi. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen. Kiitoksia. Mä tuun ihan justiinsa itse asiassa. Nyt! Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? Koitetaanko? Otappa. No, löytyykö sulla lihakirves? Mikä on lihakirves? Eiku hetkone. Niin mä taisin ehkä ymmärtää, mitä tarkoitit. Koitetaan. Löytyykö sulla lihakirvestä? Näytäpäs sille vähän lihakirvestä. No ei jaksa katsoa niin sun naamaa. Sä kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikkaan. Sulla on muuten paska paikka täällä. Niin sä pidät tätä pubiakin vai? Mä en edes oo hokannut, että se on sama. Teimo pitää tuota pubia. Tuota kautta kun menin, niin se ei ollut auki. Mutta onko se pubi oikeasti auki? Ei.
luultavasti omin sitten justiinsa näin. Se on justiinsa näin! Me nyt lähdetään täältä ajelemaan. Meillä ei ole täällä mitään muuta asiaa, niin lopetuksen kerran lähdetään taas kotosella ajelemaan. Nyt pitää ajella aina vaan rauhallisemmin. Aina vaan rauhallisemmin. Itse asiassa ei ehkä tarvikaan, tai tarvii, mutta tallennetaan. Teemakaupan takana on vessa. Pitää muistaa aina tallentaa kun mahdollista, koska tässähän sitä ei ikinä tiedä milloin kuolema tulee. Niin kuin ei oikeastikaan sikäli. Mutta etenkään tässä se on aika, se on tosi vaarallista, se on oikein niin kuin tosi tosi vaarallista tämä autolla ja tässä kun minä ajan. Että sitä ei oikeasti tiedä, siellä voi, siellä on aika suuri chanssi, että siellä tulee semmoinen onnettomuus, että käy köpelösti. Että niin, yritetäänpä nyt ajella mahdollisimman rauhallisesti kuitenkin tuonne kotosalle, ettei nyt saataisi hyvää materiaalia, kun taas kävi hassusti, kun Muveksi pääsi vähän ajelemaan tässä My Summer Car-pelissä. Mutta nyt sinne nopeutukseen. Boom! No niin, vihdoinkin. Me alettiin päästä vähän kotosalle nyt tässä sitten. Ja siinä tuli vähän haistateltua tuolle toiselle kuskelle. Se muuten ajaa jopa lujempaa kuin minä sitten uskalsi ajaa paremmin. No kerätään vasta tää jäsen. Meille tänään hienosti. Ja näin. Onko tuohon peiliin luottaminen? On. Siinä on kyllä. Ihan luottaminen, ajetaan tää tähän vähän likemmä. Onko se siinä hyvä? Käsijarruja, sehän sammus ihan ite. Noin. Noin, kun hypätään poikes ja... Niin joo, kun me tallennettiin, niin nää tavarat tän täällä niin sanotusti räjähti tältä kyydistä pois. Tuo on nyt täytetty tuo kanisteri, se täytyy muistaa, että se on täytetty. Meillä on nyt muutama paketti makkaraa, vielä nyt niitä vähän joka paikkaan. Vähän joka paikkaan niitä sitten, että jos nälkä sattuu yllättämään, niin meillä löytyy. Meillä löytyy sinne sitten, vielä pari jääkaappia. Nälkä sattuu yllättämään. Katsotaan siitä oven läpi vaan, nämä on ihan peruspäivä. Muutamat mairot sinne. Mun käsittääkseni ne ei tässä mene huonoksi, vaikka aika toisaalta vaikka ne on lämpimässäkin, mutta se on semmonen hyvä, semmonen sopiva varasto tuo sitten tuolta niin. Ja kun on kyseessä kuitenkin Toyota, niin kaleja täytyy olla aina joukossa joku, kaleakontti, tai siis miksikä tuota sanotaan, niin saa pysyä siellä, toi saa mennä Datsunihin. Yksi maitopurkki voitais jättää tänne meille messihin johonkin. Muutamat makkaratkin tosiaan tänne ja jonkin verran voisi olla täälläkin joukossa. Ainakin yksi tämmönen ja tähän ettei tarvitse tätä karsiota ääntä. Ja yksi spray voitais ottaa jo tonne autohon joukkoon. Voisi ottaa jo tonne autohon joukkoon. Noin, sitä on muka tuolla, vaikka se oli siellä. Se puuttuu kyllä vararengasta ja kaikkea, mutta mä en tiedä sitten. Mikä on niiden laita? Olisiko loput pysyä siellä? Voi toinenkin yli tuosta, paiskataan se tonne autohon ja sitten voitais mennä tässä perissä nukkumaan ja tallentaa vessassa heti sen jälkeen. Ei kun itse asiassa käydään nyt viemään noin ja oikeastaan se jääkaapin ovi sieltä. Nyt otetaan nyt nämä makkarat, mitä piti jättää tänne, niin makkarat makkaroihin. Niin sanotusti. Yksi talousmaitokin sinne. Näin. Homma hoituu.
Nyt näen, että täältä vielä jääkaappia. Jääkaapin ovi ei totta kai auki, mutta kyllä se siitä talousmaika, se voisi olla sopiva. Eikö nää tosiaan sovi pystyyn? No annetaan olla kumossa, kun ne nyt on avaamattomia, niin. Oikein suomalaista hyvää maitoa. Niin se olla pitää suomalaista, totta kai. Rillimakkaraa sinne, sekin suomalaista, totta kai. Mitäs muutakaan? Mitäpä sitä muuta ihmille suomalainen tarttuu, kun on makkaraa ja maitoa ja kaljaa, niin onhan siinä, millä jaksaa mennä ja pahata. Ja siinä on valamettikin heti näkyy ikkunasta ja on komiaa julistetta ja kaikkea. Kyllä on mukavaa. Oi, niin se vaan on. Vielä kun työkeikkaa pukkaas, mutta ei yöllä. Törsti ja hungeri, tässä käy vielä huonosti. Missä tässä oli se? Tuossa on se kraana. Yritetään siitä nyt tuo jano ensinnäkin pois ennen kuin lopetetaan tämä video. Ei vaan käy jossain välissä huonosti. No meillä on täälläkin makkara, mutta meillä on toisaalta siellä hiasessakin niin monta makkarapakettia, että otetaan sieltä. Siinä on sausakin F-llä, siitä syödään näin ja urine. No me voitais kustattaa tonne samaan puskaan. Ehkä se siitä jonain päivänä vielä kasvaa. Sinne lerautetaan oikein. Mä tiedän nopeamman tavan kusta. Heti kun tää alkaa vanha loppumahan, niin muuta kuin lirautetaan niin sanotusti uudestaan. Elikkä. Noilla lisää vaan. Väkipakolla kaikki ulos. Kaikki ulos mitä sieltä tuloa nuo. Niin koitahan ne. Näin, nyt on hyvä. Saunoakin olisi hyvä seuraavassa osassa sitten taasen, mutta nyt on turha laittaa taas toisaalta saunaa päälle. Se tallennukseen näin. Mutta ei mitään, meitsi kiittää ja kuittaa. Toivottavasti tykkäsitte olla mukana katsomassa tätä videota. Painakaa peukkoa, jos tykkäsitte. Se olisi moikka moi, nähdään ensi videossa ja videoissa, missä ikinä nähdäänkään. Morjes!